Moikka <VaidTER2> mun nimi on Petteri. Tämä video käsittelee vapaaehtoistaistelijoita, jotka on lähtenyt taistelemaan Ukrainan ja Venäjän välisessä sodassa. Kuten tiedätte, mä oon aika kiinnostunut sotahistoriasta ja konflikteista, jotka on tälläkin hetkellä käynnissä. Tämä video on erityisen mielenkiintoinen ainakin mulle, koska se käsittelee suomalaisia. Mä halusin tietää, minkä takia nämä suomalaiset vapaaehtoiset taistelijat on valinnut tällaisen sotapolun, mitä he tekevät Ukrainassa ja mitä Ukrainan puolustaminen heille oikein merkitsee. Mun mielestä tämä asia on erityisen mielenkiintoinen ja tärkeä, mutta siitä ei ihan hirveästi ole mun mielestä kirjoiteltu mediassa. Esimerkiksi ennen kuin mä rupesin tekemään tätä videota, niin mä en ollut tietoinen siitä, että suomalaisia taistelijoita on ollut Ukrainassa jo vuodesta 2014 lähtien ja meitä on ollut siellä kymmeniä. Tämä video on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä mun pitkäaikaisen kumppani Nextorin kanssa. Hiljattain kun mä vierailen Roomassa, niin mä ahmin suorastaan ton reissun aikana Tuomas Kyron kirjan Aleksi Suomesta. Tuossa kirjassa Kyro matkustaa Ukrainaan Kiovaan haastatteleen tämmöistä Aleksi-nimistä henkilöä, jonka elämän tarina on todella merikoinen ja aika mielenkiintoinen. Aleksi on 33-vuotias palkkasoturi, joka aloitti sotilallisen uransa jo 18-vuotiaana Ranskan muukalaislegioonassa. Toi kirja on ihan äärimmäisen mielenkiintoinen. Kyro matkustaa siis tuonne Kiovaan haastattelen tätä Aleksia ja tässä kirjassa kerrotaan tietysti tämän Aleksin tarina, mutta myös Kyro itse kertoo niistä ajatuksista ja tunteista, mitä hän koki tuolla Kiovan matkalla. Tämä on just niitä kirjoja, että kun sen kerran aloittaa, niin sitä on todella vaikea päästä käsistä, eli todella, todella suuri suositus kaikille. Mä kerron tämän videon loppupuolella vähän lisää tästä Aleksista ja siitä, millaisia ajatuksia hänellä on, kun taistelee rintamalla. Jos et ole vielä Nextorin jäseni, niin mulla on sulle ihan mahtava tarjous. Videon kuvauskentässä olevan linkin kautta sä pääset nauttimaan Nextorin valikoimasta 45 päivän ajan ilmaiseksi. Nyt kun monet on kesälomalla, niin ton 45 päivän aikana sä ehdit varmasti kuunteleen ton Aleksi Suomesta kirjan ja paljon paljon muitakin kirjoja. Mun mielestä ei paljon parempaa kesäaktiviteettiä, vaikkapa kesäiltaisin, ole kuin nauttia hyvästä kirjasta tai äänikirjasta. Otetaan nyt ihan lyhyt kertaus Ukraineen ja Venäjän välisestä sodasta. Venäjä hyökkäsi laajamittaisesti Ukrainaan helmikuussa 2022 jatkaen jo siitä vuodesta 2014 alkaneita sototoimia. Seurauksena esimerkiksi Itä-Ukrainassa on käyty todella voimakkaita taisteluita ja tuhansia henkilöitä on menehtynyt sodan molemmilta osapuolilta. Ukraina on puolustanut maataan todella urheasti ja pyytänyt apua kansainväliseltä yhteisöltä. Venäjän hyökkäyksen seurauksena Ukraina on ajautunut vakavaan humanitaariseen kriisiin. Sodan seurauksena miljoonat ihmiset on ollut vaarassa jäädä ilman puhdasta juomavettä, ruokaa, suojaa ja lääkkeitä. Ukraina on saanut sotilaallista ja humanitaarista tukea lukuisilta mailta, kuten Yhdysvalloilta, Euroopan unionilta, Natolta ja esimerkiksi totta kai myös Suomelta. Kansainvälisessä legioonassa, joka toimii Ukrainan armeijan alaisuudessa, on paljon vierastaistelijoita eri puolilta maailmaa. Mulla on kokonainen soittolista Ukrainan ja Venäjän välistä sodasta, jossa tätä aihetta on käsitelty monelta eri kantilta, joten jos sä haluat vielä tutustua tähän aiheeseen vähän syvemmin, niin... Ehdottomasti kannattaa katsoa ton soittolistan videoita, ne löytyy tuolta kuvauskentästä. No heti tämän videon alussa, kun mä rupesin tekemään tätä, niin mua rupesi ihan hirveästi kiinnostamaan se, että miten itse asiassa se prosessi menee, jos sä päätät lähteä vapaaehtoiseksi taistelijaksi Ukrainaan. No heti alussa selvisi se, että Suomesta ei olemassa mitään virallista tapaa lähteä vapaaehtoiseksi taistelijaksi. Ulkoministeriön sivustolla todetaan seuraavaa. Mikäli menet Ukrainan vapaaehtoisena auttamaan ja niin allekirjoitat sopimuksia Ukrainan viranomaisten kanssa, tarkista sopimusehdot huolellisesti. Ulkoministeri ei voi avustaa tällaisten sopimusten tekemisessä tai niistä irrottautumisessa. Ensin täytyykin ottaa yhteyttä tämmöiseen vapaaehtoisjärjestöön tai Ukrainassa toimivaan sotilasyksikköön, joka voi sitten järjestää sen matkan sinne Ukrainaan ja auttaa siinä, että miten tämä henkilö pääsee sitten sinne rintamalle. Tällaisia järjestöjä löytää eri puolilta nettiä, sosiaalista mediasta tai yksi hyvä keino on varmasti se, että ottaa yhteyttä niihin taistelijoihin, jotka on Suomesta jo lähtenyt sinne Ukrainaan. Toki mä voisin itse kuvitella, että sinne Ukrainan rajalle ei ole hirvittävän vaikea päästä esimerkiksi Puolan ja Ukrainan rajalle täältä Suomesta ja siellä varmasti on ihmisiä, jotka sitten osaa auttaa eteenpäin. Yksi asia on kuitenkin tärkeä huomioida, jos tällaista retkeä suunnittelee. Nimittäin Ukrainaan lähteneet vapaaehtoiset suomalaistaistelijat voi joutua oikeuden eteen täällä Suomessa, jos he syyllistyy esimerkiksi sotarikoksiin tai tämmöisiin terrorismirikoksiin siellä Ukrainassa. Nimittäin Suomen rikoslaissa sanotaan, että suomalaiset voidaan tuomita, vaikka nämä rikokset olisikin tapahtunut kotimaan ulkopuolella. No miten sitten tämmöiset suomalaisvapaaehtoistaistelijat saa varusteensa, kun he lähtee Ukrainaan sotimaan? No osa on varusteensa jo Suomessa tai jostain ulkomailta ja totta kai myös silloin, kun sä menet sinne Ukrainaan, niin Ukrainan armeija antaa sulle jonkinnäköisiä varusteita. Varmaan on se, että joka tapauksessa näiden varusteiden määrä ja laatu vaihtelee aika paljon. Kun mä tein tätä videota, mä törmäsin tämmöiseen yhdistykseen kuin Your Finnish Friends – Tälle yhdistykselle usein tämmöisiä yksittäisiä pyyntöjä tietystä varusteista, esim. suojakypärien hankinnasta. Näiden pyyntöjen kautta tämä yhdistys saa sitten tietoa näiden suomalaissotilaiden tarpeista ilman, että he niin tarkasti sitä, että millainen tilanne siellä näillä suomalaisilla on, tai siis ainakaan aktiivisesti seuraisi sitä. Toinen, mihin mä törmäsin, on suomi ukraina maanpuolustusyhdistys. Tämä yhdistys on keskittynyt auttamaan sekä suomalaisia että ukrainalaisia taistelijoita. Tämä yhdistys on toimittanut muun muassa liettualaisvalmisteisen Skywiper drone-kiväärin ukrainalaisille erikoisjoukoille. Kyseessä ei ole mikään ihan perinteinen ase, vaan sen tarkoituksena on pudottaa vihollisen droneja ja muita tämmöisiä pieniä ilma-aluksia. Erilaiset yhdistykset auttaa myös näiden taistelijoiden evakuoinnissa sieltä rintamalta. Esimerkiksi on hankittu tämmöinen vanha Ford Transit, joka on muutettu sitten tämmöiseksi ambulanssiksi. Toiveita näiltä yhdistyksiltä on tullut, että Suomen puolustusvoimat voisivat luovuttaa käyttämättömät maastoambulanssinsa Ukraina-Suomalaisille tämmöiseen evakuointikäyttöön. Totta kai nämä yhdistykset siis myös auttaa ja antaa tietoa niille henkilöille, jotka haluaa lähteä tuonne Ukrainaan taistelemaan. He pystyy ehkä luomaan yhteyksiä sinne paikan päälle ja järjestelemään asioita niin, että suomalaiset esimerkiksi pääsis taistelemaan samaan yksikköön. Tärkeä tehtävä monilla tämmöisillä yhdistyksillä on se, että he pyrkii antamaan realistista tietoa siitä, millaista se sota siellä Ukrainassa on ja mihin ehkä on syytä varautua. Tosin mä luulen, että varsinaisen kuvan sodan kauhuista saa siinä vaiheessa vasta, kun sä itse seisot se ase kädessä siellä rintamalla. Siirrytään seuraavaksi niihin suomalaisiin, jotka on lähtenyt taistelemaan Ukrainaan. Keitä he on, miksi he on lähtenyt ja mitä he on oikein kokenut siellä Ukrainassa. Tässä pitää tietysti ottaa se huomioon, että kaikilla on varmasti omanlaiset motiivinsa erilaisilla painotuksilla, eikä kaikki tämmöiset henkilöt, jotka lähtee vapaaehtoisiksi taistelijoiksi, niin välttämättä halua tuoda niitä omia motiivejaan ilmi tai ainakaan julkisuuteen. Seuraavaksi muutamia tämmöisiä yleisiä asioita niistä henkilöistä, jotka on sinne Ukrainaan lähtenyt tai mitä niistä tiedetään. No ensinnäkin niitä suomalaisia taistelijoita on sinne Ukrainaan lähtenyt jo vuodesta 2014 jälkeen, sen jälkeen kun Venäjä miehitti Krimin niemimaan ja alkoi tukea näitä separatisteja. Tähän mennessä suomalaisia taistelijoita on ollut Ukrainassa ainakin kymmeniä, mutta mitään tarkkaa lukumäärää ei ole kenelläkään tiedossa. Ja he on tietysti liittynyt tähän kansainväliseen legioonaan, joka toimii sen Ukrainan armeijan malaisuudessa. Pääosin suomalaiset on taistellut Ukrainan puolella. On kuitenkin suomalaisia henkilöitä, jotka on liittynyt myös Venäjän riveihin tai taistellut näiden separatistien riveissä. No kuten mä äsken jo mainitsin, niin taustat ja motiivit voi olla hyvinkin erilaisia. Joukossa on entisiä sotilaita, reserviläisiä, turvallisuusalan ammattilaisia, opiskelijoita, työttömiä ja ikäaarukka näillä vapaaehtoisilla on suuri. Vapaaehtoiset on antanut sitten erilaisia syitä tähän lähtemiselle vapaaehtoiseksi Ukrainaan. Jotkut on sanonut, että haluaa seikkailla, kokeilla rajojaan tai saada vaikkapa sotakokemusta. kokemusta on sitä halunnut puolustaa demokratiaa, ihmisoikeuksia ja eurooppalaisia arvoja. Jotkut on halunnut osoittaa solidaarisuutta Ukrainalla ja tukea sen pyrkimyksiä liittyä Euroopan unioniin ja NATOon. On myös henkilöitä, jotka on sanonut, että haluaa torjua Venäjän uhkaa ja jopa sitä uhkaa, että Venäjä voisi tulevaisuudessa yrittää samaa temppua Suomessa eli laajentua myös tänne. Yleisesti nyt voidaan kuitenkin ehkä todeta, että näillä vapaaehtoisilla se motiivi, tai ainakin osa motiivi on se, että halutaan auttaa ukrainalaisia ja vastustaa Venäjän aggressiota. Seuraavaksi mä kerron teille parista suomalaisesta, jotka on lähtenyt vapaaehtoisesti Ukrainaan taisteleen. Mainittakoon, että nämä artikkelit, mistä nämä tiedot on peräisin, niin löytyy mun lähdeluettelosta. Ja jos sä haluat tutustua vähän laajemmin, niin käy lukee niitä. Ensimmäinen henkilö on nimeltään Topi Huhtala. Hän kertoi Iltasanomille reilu vuosi sitten, että hän halusi löytää elämälleen merkityksen ja toteuttaa sotilaan ammattiunelmaansa. Hän sanoi, että hän ei varsinaisesti mennyt puolustamaan Eurooppaa ja läntisen demokratian arvoja vaan juuri niitä ihmisiä, jotka on joutunut Venäjän aggression kohteeksi. Tuota haastattelua tehdessä Huhtala oli Ukrainassa jo kolmen kuukauden ajan, ja hän toimi joukkueen johtajana tämmöisessä joukkueessa, jossa oli paljon muitakin pohjoismaalaisia taistelijoita. Luonnollisesti he taisteli Ukrainan asevoimien alaisuudessa olevassa kansainvälisessä legioonassa. Huhtala on kokenut sodan raakuuden ja kuoleman hyvin läheltä. Hän muistelee erästä päivää, kun kymmeniä kaatuneita ukrainalaisia sotilaita tuotiin tämmöiseen kylätaloon, joka oli muutettu sidontapaikaksi. Silloin hän omien sanojen mukaan tai jos ensimmäisen kerran tämmöisen sodan todellisen hinnan. Huhtalan päätös lähteä sotaan on tietysti varmasti herättänyt ihmetystä ja kritiikkiä täällä Suomessa. Monet on pohtinut sitä, miksi hän haluaa riskerätä henkensä toisen maan konfliktissa. Kuitenkin esimerkiksi hänen äitinsä on lopulta ymmärtänyt pojan päätöstä. Huhtala kertoo, että hän ei ole lähtenyt Ukrainaan hakemaan seikkailua ja mainetta. Syy on se, että hän haluaa auttaa ukrainalaisia. Mä törmäsin Topi Huhtalan nimeä myös toisessa artikkelissa kerrottiin, että venäläiset ovat syyttäneet ulkomaalaisia taistelijoita aika rankalla kädellä erilaisilla propagandasivustoilla ja esimerkiksi Telegrammissa. Nämä syytökset on aika kovia. Esimerkiksi väitteitä siitä, että suomalaiset ja muut vierasmaalaiset sotilaat olisi ampuneet jo antautuneita venäläissotilaita ja näin sitten syyllistyneet sotarikoksiin. Topi Huhtala on yksi näistä henkilöistä, jotka on joutunut Venäjän propagandakoneiston uhreiksi. Hänen nimensä ja kuvansa löytyy näiltä propagandasivuilta ja vaikkapa sieltä Telegrammista. Asiantuntijat korostaa kuitenkin, että vapaaehtoisilla on laillinen legitiimi rooli Ukrainan konfliktissa, mutta heidät voidaan kuitenkin helposti leimata palkkasotureiksi Venäjän propagandassa. Tällä hetkellä Huhtala ei ole enää Ukrainassa, vaan täällä kotimaassa Suomessa. Seuraavaksi mä kerron hieman Aleksista, joka on siis päähenkilö tässä Tuomas Kyran kirjoittamassa kirjassa. Aleksi Lysander on palvelu lukuisissa konflikteissa ympäri maailmaa. Hän on taistellut muun muassa Afganistanissa ja Afrikassa Ranskan muukalaislegioonan riveissä. Kun konflikti Ukrainassa eskaloitu vuonna 2022, niin Lysander oli viikon päästä siitä rintamalla. Hänen mukaansa sodan kauhut jättää sellaiset jäljet, että niitä kantaa mukanaan koko loppuelämän. Sotilaan mieli jää usein rintamalle, vaikka hän fyysisesti ei olisikaan enää siellä. Hän huomauttaa, että tämmöinen jokapäiväinen elämä, kuten vaikkapa uuden auton ostaminen, tuntuu kovin merkityksettömältä sen jälkeen, kun on ollut sodassa päättämässä elämästä ja kuolemasta. Tämä on kyllä sellainen asia, mitä mä oon paljon aikaisemminkin jo miettinyt, että miten ihminen pystyy jatkaa elämänsä sen jälkeen, kun hän on ollut jossain sodassa. Tai niinhän se taitaa olla, että kaikki ei siihen ehkä oikein pystykö, ja nämä sodan kauhut vainoo heitä todella paljon koko heidän loppuelämänsä ajan. Lysander myös kertoo, että nämä sodan kauhut ja haavat näyttäytyy myös hyvin vahvasti läheisille ihmisille. Hän myös mainitsee sitä, että on ehkä vaikea saada apua lääketieteen ammattilaisilta, kuten psykologeilta ja psykiatreilta tämmöisiin sotatraumoihin, koska nämä henkilöt ei välttämättä koko uransa aikana niin kuin kokenut tällaista potilasta, jolla on tämmöisiä traumoja, mitä sodasta tulee. Ysander ei ole siis enää Ukrainassa ja sen jälkeen, kun hän on lähtenyt sieltä, niin hän ei juurikaan seurannut sodan tapahtumia. Hänen mukaansa mediassa niistä raportoidaan usein kovin epäluotettavasti. Yksi syy on siinä, että nämä toimittajat on esimerkiksi vaikkapa siellä Kiovassa, joka on useita satoja kilometrejä sieltä itse rintamalta. Tämän takia kannattaakin ehdottomasti kuunnella toi Aleksi Suomesta kirja, joka löytyy Nextorista. Mulle ainakin tuli aika suurena yllätyksenä monet tämmöiset asiat, mitä siellä sodassa tapahtui, ja jotenkin se koko sota tuli paljon konkreettisemmaksi mun mieleen. Vaikka Aleksi on ollut osana lukuisissa konflikteissa ympäri maailmaa, niin hän silti toivoo rauhaa. Hän kuitenkin pohtii sitä, että mikä tämän rauhan hinta on. Hän viittaa esimerkiksi kahteen ydinpommiin, joka päätti toisen maailmansodan. Tämän videon tekeminen oli erittäin mielenkiintoinen projekti. Ja mä toivonkin, että tulevaisuudessa mä pääsisin ehkä haastattelemaan jotain henkilöä, joka on ollut taistelijana vapaaehtoisesti esimerkiksi tuolla Ukrainassa tai sitten jossain muualla maailmassa. Ja muistutuksena vielä toi Nextorin huipputarjous, eli kuvauksessa olevasta linkistä sä pääset nauttimaan Nextorin valikoimasta 45 päivän ajan ilmaiseksi. Jos päätätte lukea ton kirjan Aleksi Suomesta, niin olisi tosi kiva kuulla teidän kokemuksia ja ajatuksia tuosta kirjasta, Mulle voi laittaa viestiä esimerkiksi Instagramin kautta. Kiitos että sä katsoit tämän videon. Muista pistää kanavat tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja tottakai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.